Suuri portion pois -fani Minna elää ruuhkavuosia 2 lapsen yksinhuoltajana. Minna ihailee erityisesti yhtyeen Jalotiinaa ja kaipaisi Mimmi-energiaa kiireisen elämään. Unelmana olisi yhteisön lisäksi tavata hänen esikuvansa. Minna ei ole tavoittanut muita faneja ja sosiaalinen media tuntuu sieluttomalta. Jalotiinan tilaajana Minnalle avautuu mahdollisuus hankkia NFT-timanttilippu, joka avaa oven fanien ja Jalotiinan yhteiseen viestintäkanavaan sekä myöhemmin timanttisille alkulämpöetkoille ennen keikkaa. Timantti-crewn etkoilla yhteisöllisyys on käsin kosketeltavaa. Yhdessä tanssiminen ja laittoutuminen unelmien täyttymys eikä glitteriä puutu. Minna ei ole enää yksin ja tuntee olevansa taas nuori vailla huolia, sillä musiikin voima on uskomaton.